Kerro vielä hieman tuosta kirjoittamisen prosessista, eli millainen se on se Seppo Hämäläisen se sininen hetki, kun ne sieltä vihkosta sitten siirtyvät lopullisessa muodossaan paperille. Ovatko ne yönpimeät hetket vai onko se metsän hiljaisuus? Sinä nimittäin harrastat metsien hoitoa ja metsästystä, eli liikut luonnossa ja maalaat merenrannalla, eli missä se tapahtuu? Jos ajattelee näin suuremmassa mittakaavassa tätä asiaa, niin tavallaan matka on lähtenyt, itse asiassa tässä mä oon vankilan varjossa teidän toimitiloissa haastattelussa, tosta mun matka on lähtenyt maailmalle. Mä oon mennyt Lappeenrantaan, Konnunsuolle, Helsinkiin, Vantaalle. Tää on ollut lyhyt matka, mutta kun tätä asiaa miettii sillä tapaa, että mulla on semmoinen näkemys, että mä oon koko ajan matkalla. Eli kaikki ulkomaan matkat, luojan kiitos, on sillä tapaa ollut aikaa ja mahdollisuutta matkustaa. Tämä on mulle yksi sellainen, kun mä saan välimatkaa asioihin. On kauhean kiva tulla Suomeen takaisin, kotia takaisin. Mutta siinä myös tulee semmoinen asioiden pelkistäminen ja siilaaminen vastaan. Ja niin kuin tuossa nyt varmasti mainitsit tuon yön pimeät tunnit, niin kyllä se vaan ajoittuu sitten monta kertaa siihen yksinäisyyteen, yksinäiseen hetkeen, yön hiljaisiin hetkiin, koska silloin ei ole minkäänlaista hälyä. Ja mä oon huomannut sen, että niin kuin mä oon tullut äärettömän allergiseksi kaikelle melulle, kaikille tällaiselle turhalle taustamusiikille ravintoloissa, kahviloissa. Ja tuossa kerran, kun juttelin tuon kustantajan kanssa, niin hän sanoi, että sulla on ihan selvä kirjailijan tauti. Ja hän vielä varoitteli, että seuraavaksi raivaat lähisukulaiset ja jopa oman vaimos raivaat. Mutta mun kohdalla se nyt on tietysti tällä viimeisellä tuotantokaudella mahdotonta, koska on ihan sinkkutaloudessa elää sillä. Mutta nämä on just niin kuin näitä sinisiä hetkiä. Esimerkiksi tällainen aforismi tulee tuossa kirjasta mieleen, että paras matkamuisto, uusi ajatus. Niin sitä on hirveän vaikea sanoa, miten se tulee, mutta että se on varmasti sillä hetkellä, kun mä oon ollut jossain päin maailmaa ja miettinyt omaa tilannettani ja omia ajatuksiani, niin se vaan on siilaantunut sieltä. Paras matkamuisto, ei mikään näkinkenkä tai joku espanjainen muovihärkä tai joku viinipullo, vaan mä saan uuden ajatuksen siellä ja tuon kotia sen ja pystyn laittaa kirjaan sen. Se on aika palkitsevaa. Se on joo. Paras matkamuisto, uusi ajatus, eli hyvin paljon matkoilla näitä juttuja on syntynyt ja tässä kirjassa on myös, nyt muista ulkoa ja millä sivulla se nyt oli, mutta oli yksi sellainen hieno sanonta, että millaisesta tyypistä ei koskaan tule löytöretkeilijää, näistä tulee vain nojatuoli matkailija. Se jäi mieleen. Sinä työskentelet päätoimisesti rikosseuraamusesimiehenä Helsingin vankilassa. Onko tulla sinun, voidaanko mennä siihen, onko sinun tuolla työmiljöölläsi ja tuolla toimenkuvallasi, onko sillä merkitystä aforismien syntyyn? Sinähän näkee aikamoista elämänkirjoa tuossa sinun rikosseuraamusesimiehen tehtävässä. Joo. Tässä tietysti on valtion virkamies edelleenkin vielä vähän aikaa, ennen kuin jäin eläkkeelle ja tietysti sitoo jollain tavalla kielenkäyttöön. Sanotaan, että savolaiset syntyjuuret, savolainen kielenkäyttö, niin on ollut äärettömän suuri merkitys työskennellä tällaisten henkilöiden parissa. Sanotaan, että mä oon kohdannut sen suomalaisen pahuuden ja koittanut säilyttää sillä tapaa tämän oman inhimillisen ihmisyyden näiden kirjoittamisten ja tämän taiteen kautta. Eli aivan varmasti ihminen viettää aika paljon tai todella paljon aikaansa työpaikalla. Ja näillä on ollut merkitys sillä tapaa, mutta sanotaan, että siinäkin kun on tällainen yön pimeä hetki töissä, niin se on äärettömän palkitsevaa, kun miettii lähinnä omaa historiaa ja tulevaisuutta. Niin kyllä mun täytyy sanoa, että valtion työaikana on tullut joskus ihan näitä huippuvälähdyksiä, ja se on tavallaan se yksi palkinto tästä työstä, että kyllä työ sorvaa ihmistä, se on aivan selvä juttu. Eli välillisesti eräänlainen kirjallisuuden valtion palkinto on palkinto tullut. Jussi mainitsit äsken tuossa tuon nojatuolimatkailu aforismin, taitaa olla joku tällainenkin aforismi siellä, että laivat vaistaa kareja, minä lätäköitä, niin tämä on vähän semmoinen Junnu Vainiomainen, semmoinen albatrossi. Eli toiset meni kauppakouluun ja jäivät rannalle sitten, ja toiset meni merille ja molemmilla on yhtä rikas elämä, tosin erilainen. Näin se on. Esikoisteos on nyt valmis ja me kaikki
jotakin kirjoittaneet, tiedämme, että kun se on valmis, niin tulee se tyhjä olo. Sinä myös maalaat. Taidenäyttelyjä on siellä sun täällä ihan ympäri Suomen vuosien varrella nähty. Onko se samanlainen, kun kirjoittajalle tulee se tyhjä olo, kun kirja on valmis, niin miten se sitten, jos kun suuritöinen taulu on valmis, niin onko se fiilis samanlainen? Sinulla on kokemusta molemmilta saroilta. Tässä pari vuotta sitten pidin Sammatissa todella ison näyttelyn, 53 työtä. Ja sen näyttelyn jälkeen, se oli heinäkuussa, niin vuosi oli minulla sellaista tyhjää. Mun ei tehnyt mieli tarttua, ei kynään, ei maalauspalettiin, ei väreihin. Mutta en tiedä, mistä se tulee sitten. Se tulee entistä suurempana raivona, niin sanottu hulluus. Niin kuin varmaan Jussi tiedät hyvin, miten tämä prosessi menee. Siis tulee sellainen, sen alkaa tuntea, että kutittaa sormia, että nyt sä otat kynän käteen, että tämähän on niin kuin pensseli. Sä rupeat katselemaan tuolla, jäät kadulle seisomaan jotain puuta, lehteä ja silloin sä tiedät, että nyt on aika siihen. Ja silloin kun on tämä tilanne, niin mä en tiedä, mitenkä jossain parisuhteessa niin tämä asian tekisi. Silloin pitää vaan mennä siihen tilaan ja siihen raivoon, siihen hulluuteen ja purkaa se siinä esille. Sä palaat siihen vielä monta kertaa siihen samaan tauluun. Ja ne on aika pitkiä prosesseja. Parhaat taulut, mitä mä oon maalannut, niin 3-4 vuotta on kestänyt se luominen. Se on ihan täysin ollut hukassa. 1-2 avautuu se värimaailma. Ja sanotaan näin, että se avautuu myös sitä kautta, että sä näet muiden töitä. Sä arvioit niitä, katsot pensselitekniikkaa. Mä uskon, että tämmöinen normaali taidenäyttely itselle ja jollekin muulle, niin lähinnä mä katson sitä tekniikkaa, mitä siinä on käytetty, ja värisävyjä, mittasuhteita, perspektiiviä. Nämä on niitä ammatillisia asioita, mitä niistä tulee vastaan. Ennen kaikkea, ja sanotaan näin, että kun sä liikut tuolla, mä en puhu nyt itsestäni, puhun ihan ihmistä yleensä, että yleensä pitäisi olla sillä tapaa, että kun tulee semmoinen hyvä kirja vastaan, antikvariaatissa, kirjakaupassa, ota se. Sama kuin sä näet postikortin, hyvän työn, jonkun grafiikkalehden tai minkä tahansa, osta se, koska sitä tilannetta sulle ei tule toista kertaa eteen. Itse olen oppinut sen sillä tapaa matkan varrella, että vaikka mieluummin säästää, että vaikka olisi nälkä, niin mieluummin ostaa kirjan tai taulun, kun menee syömään sillä tapaa. Se palkitsee. Tavallaan siis uusi aluevaltaus kuvataiteilijasta aforistikoksi, mutta totta kai maalaaminen jatkuu edelleenkin ja kirjoittaminen jatkuu edelleenkin. Tuleeko mahdollisesti uusia aluevaltauksia? Seppo, me olemme koulukavereita Kuopion lyseosta ja silloin 70-luvulla pientä hämminkiä kyseisessä koulussa aiheutti tämä meidän kulttuuriälymystämme nimeltä BCS ja kovasti suunniteltiin taiteen tekemistä, kirjoittamista ja myös musiikkia. No osasta meistähän tulikin ihan ammattimuusikkoja, Tuomaisen Oltsu esimerkiksi ja niin edelleenkin, mutta meillä on vielä Seppo tekemättä se käänteen tekevä underground-levy skotlantilaisen puoliverisen toimesta. Laajennetaanko repertuaaria jossakin vaiheessa? Tuo on hyvä Jussi, siis mulla on koko ajan, mulla on 2 kitaraa, sähkökitara, akustinen kitara ja koko ajan niin näppäilen, tuo on hyvä vinkki. Tämä me toteutetaan vielä tässä jossain vaiheessa. Kenties jonakin päivänä. Suomessa on olemassa sellainen kuin aforismiyhdistys, sinä olet varmaankin jäsen. Joo, mä oon ollut muutaman vuoden jäsenenä ja itse asiassa tämä kirja kustantajan toimesta on toimitettu tähän yhdistykselle arvioitavaksi, että tämä on nyt ehdolla vuoden aforismikirjaksi. Onneksi olkoon. Sisältö on sangen rikas ja voin sanoa, vaikka olenkin tietysti hieman jäävi sinun hyvänä vanhana koulukaverina, sisältö on hieno. Kansi on ehkä jotenkin pelkistetty valkoinen kirja, mutta tähän päädyttiin eräästä valkoisesta ideasta. Joo, eli The Beatles-yhtye on ollut varmasti meille molemmille semmoinen innotuksen aihe ja heillä on semmoinen aika legendaarinen valkoinen albumi Ja mä halusin sitä, tai oikeastaan itse asiassa voi sanoa, että mä halusin tästä vähän sen näköisen valkoisen albumin. Ja mulla oli jo yksi työnimi, oli tälle valkoinen albumi, mutta ehkä valkoinen kirja kuitenkin kuvastaa paremmin tätä kirjan luonnetta. Ja ehkä siinä on se, että tämä on kuitenkin sen verran pyhä tämä Beatlesien valkoinen kokoelma, että ei tässä vaiheessa vielä samalle tasolle, samalle viivalle lähdetään, mutta ei minkäänlaista semmoista alemmuuden tunnetta kuitenkaan, että reilusti eteenpäin vaan. Hienoa. Kiitoksia Seppo. Onneksi olkoon. Tässä hyvät kuuntelijat kuulitte esimerkin siitä, että se Tseppa ja se Jussi, jotka siinä Jussin huoneohjelmassa kovasti kohkailivat silloin 70-luvulla poikkitaiteellisia suorituksia tehden, niin jotakin asiallistakin on nyt saatu aikaan.
Hyvä, kiitän. Tämä on ollut, siis mä voitte uskoa, että tämä on ollut todella mielenkiintoinen prosessi kaiken kaikkiaan. Ja mä luulen, että tämä on vasta alussa, eli tässä ei tiedä mitä tuleman pitää. Tavallaan on semmoinen jännä, kutkuttava olo, mutta tavallaan on myös semmoinen hyvin pelonsekainen olo, että miten tämä tästä niin kuin etenee. Mutta yleensä mun tyyli on sillä tapaa, että eteenpäin.